ai se hetki, niin kuin, että ymmärsin, että mä oon niin kuin stara. Se tapahtui aika nopeasti, että mä, niin kuin, mä kyllä tajusin sitä. Tai niin kuin, en mä niin kuin tajunnutkaan sitä niin kuin lapsena, mutta se niin kuin, mun lapsikin stara lapsena, niin se on vaan niin kuin hyvät geenit. Tajusin. Tälleen ja totta kai kiittämistä monen ihmisenkin. Päästänyt tässä niin kuin eteenpäin. Ei siinä tarkka